5, 4, 3, 2, 1. Aja. 150 vasen eri plus. Ja oikea eri kirraa nopeeksi, kaksosainen. 5. Vasen eri kirraa kooksi. 5. Lyhyt vasen täys miinus 150. Oikea eri sumppu. Ja vasen eri plus. 100. Oikea eri pitkä. 150. Oikea eri 201. Vasen täys miinus 400. Laatikko, risteys vasen nopee. 250. Nyppy täys 100. Ja paalulta oikea K. 7. Lyhyt oikea täys miinus. Ja nyppy 7 vasen eri yli kirraa. Ja oikea täys miinus. 120 oikea K. 5 vasen K. Ja oikea täys miinus. 5 vasen K. 7 oikea K pitkä aukee. 7 oikea K yli pidä kirraa. Ja vasen täys yli. 120 vasen eri plus ja lyhyt oikea jarru pidä. 5 vasen nopee. Ja kirraa. Ja oikea eri. 7 vasen eri. 7 vasen täys miinus. 150 vasen K. 300. Nyppy keskeltä täys hyppää. 300. Nyppy täys 150. Ja pikkunyppy 100. Risteys oikein hidas. Risteys vasen hidas. 300. Oikein nopea paali. Pidä. Ja heti risteys vasen nopea paali. 5. Vasen eri yli paali. 250. Lyhyt oikea vasen täys yli. 200. Lyhyt oikea täys 150, nyppy jarru 5, risteys vasen hidas. 7. Oikea eri pidä 2 ja vasen K. 100, nyppy täys 200. Oikea eri plus yli 6, vasen täys yli. 150. Nyppyjä oikein nopea silmille. 3. Vasen K pitkä. 3. Oikea eri. Siis oikea eri. 100. Vasen eri. 5. Oikea eri. 7. Vasen täys. 150. Vasen K. 7. Oikea eri plus yli 3 ja hae risteys oikein nopea silmille. 150. Pitkä nyppy vasen eri. 5. Vasen täys miinus pitkä. 100. Oikea K. 300. Vasen K. Siis vasen K. 300. Lyhyt oikea täys yli 120 alas.
Nyppy ja oikein nopea varo. Nyt on liikaa pois. Jarru, nyppy 2, vasen hidas risteys silmille. Nyppy ja oikein eri pitkä kirraa. 7, pitkä nyppy 7, vasen täysmiinus 150. Nyppy jarru 5, risteys oikein nopea pyöreänä. 300, lyhyt vasen oikein eri plussa 300. Ja risteys oikein K pitkä hämää. 7. Vasen K 5. Pikkunyppy täys 150. Oikein eri plus yli pirun pitkä 120. Vasen täys yli 100, oikein eri pidä kirraa ja vasen eri 120. Nyppy lyhyt oikein täys piha 9, oikein eri plus yli sisältä 7. Vasen täys 201, vasen täys 251. Oikein täys yli 400. Oikein täys miinus pitkä yli 150. Merkki jarru 150, oikein K kirraa pidä 5. Vasen ja risteys oikein nopea asfalttia. Ja vasen täys 300 soralle. Lyhyt vasen jarru 7, oikein nopea yli. Vasen eri plus 7. Nyppy vasen täys miinus 151. Nyppy oikein eri plus sisältä 7. Vasen eri plus yli pidä 100. Oikein eri pidä paali 5. Ja vasen K yli aukee pitkä 150. Oikein eri plus paali 100. Nyppy oikein eri yli jarru pitkä kirraa pidä 7. Ja vasen nopee 250. Oikein eri ja nyppy vasen täys miinus 150. Vasen eri plus.